minä olen sairastanut psoriasista vuodesta 2002, eli noin 17 vuotta. Mulla diagnostisoitiin, kauhean vaikea sana, psoriasis yli 30 vuotta sitten, ihopsoriasis ja nivelpsoriasis joskus reilu 10 vuotta sitten. No mulla ainakin se on vaikea, koska mä oon työkyvyttömyyseläkkeellä sen nivelpsoriasiksen takia. Reilu 3 vuotta olin osatyökyvyttömyyseläkkeellä ja ei onnistunut sekään, sori paheni vaan. Mä oon osatyökyvyttömyyseläkkeellä ja ollut siinä osatyökyvyttömyyseläkkeellä nyt 7 vuotta taittaa tulla nyt syksyllä. Että vielä on niinku kaupassa 18 tuntia viikossa. Siihen aikaan ei psoriasiksesta ja nivelpsoriasiksesta ollut niin paljon tietoa, että tavallaan sit oli semmoinen vähän niin kuin pöllämystynyt olo, että mitä tämä nyt on ja mistä vertaistoista tai muusta, niin en alkuvuosina kuullut mitään. 2008 me oltiin tuolla Aapilassa Kangasalla nivelpsoriaatikoiden kuntoutuksessa. Ja se oli tämmöinen 2 viikon aivan ihana intensiivinen tommonen, missä oli niin kun ihan reumatologiluentoja, erilaisia luentoja, liikuntaa, yleisesti yhdessä oltiin yhdessä siellä, keskusteltiin jokainen kerto. Mä olin aika nöysi vielä siinä vaiheessa, kun nämä kertoi niistä, kun oli saanut 10 kortisonipiikkiä noihin sormien varpaitta ja mihinkään nimeliä. Mä olin saanut 2 ja suurin piirtein kaiken. Mä en kehdannut edes kertoa kenellekään, että kattelin vaan suurinkelillä, mutta sitten se oli se kaikkein ihanin hetki, kun lähdettiin sitten, siitä noustiin ylös ja muuta. Niin kun kaikki rupesi kampea itteensä ylös, kun se oli sitten tämmöistä, kun jokainen rupesi niin kuin mä, että jes, ne ei pääse ylös niin kuin en minäkään. Et ne on ihan samanlaisia kuin minä, ei ne pääse ylös tuolta sohvalta. Ja sen jälkeen on ollut niin kuin aina ihana olla kaikkien muiden psoriaatikkoiden kanssa, kun nekään ei pääse mistään ylös. Tämän kuntoutuksen jälkeen niin me ruvettiin pitää yhteyttä ja oli ihana löytyi Helsingistä sitten toinen psoriaatikko, jonka kanssa pystyi keskustelemaan psoriaasiksesta, niin se oli ihan huippujuttu ja me ollaan hyviä ystäviä edelleen. Sitten kun mä jäin eläkkeelle, jotenkin ajauduin tuonne Helsingin psoriaasisyhdistyksen tapaamiseen ja sitten mä ihmettelin sitä, kun siellä ei ollut yhtään vertaistukiryhmää ja mä itse koin sen vertaistuen niin kauhean tärkeäksi. Niin onneksi Psoriliitto järjesti koulutusta ja hakeudun koulutukseen, pääsi sinne ja sen jälkeen perusti ensimmäisen vertaistukiryhmän. Se merkitsee semmoista henkistä tukea jaksaa sen psoriaasiksen kanssa, kun sä et saa nukuttua. Sä oot tosi kipeä, sä oot kipulääke tokkurassa ja et aina välttämättä halua rasittaa niin kuin läheisiä perhettä, lapsia niin kuin se sairauden kanssa. Ja sitten on näitä ihania vertaiskavereita, niin kun soittaa heille ja saa niin kuin avautua toiselle, joka ymmärtää puolesta sanasta, mitä sä tarkoitat, niin se on vaan niin kova juttu. Sä oot niin kuin ihan eri ihminen sen pitkän puhelun jälkeen, kun sä oot saanut avautua toiselle psoriaatikolle. Ja siinä joskus melkein unohtaa kivutkin, kun juttu lentää niin kovasti. Joo, mäkin aluksi ajattelin, kun se oli 2 tuntia. Että istut 2 tuntia, että ei tuu minkään. Mutta yleensä se käy niin, että oho, junan täytyy ehtiä kyoden ja kaikkea muuta. Siis tuleekin jo kiire, nyt tää täytyy lopettaa taas. Että se aika vaan sitten vierähtää hyvin nopeasti.